pyöriikö tämä? Kurikan Konsta Juvalta lähtösi ja urheilu on ollut aina lähellä sydäntä ja pihapeleistä lähti homma liikkeelle ja sillä tiellä ollaan edelleen. Pesäpallo on ollut aina itselle intohimo ja jo nuorena huomasin, että heittokäsi on semmoinen, millä erottuu aika selvästi massasta ja niin päätikin ruveta sitten rakentamaan sitä heittokäistä itselleni kunnon asetta. Vuotiaana mä täytin yhden unelmistani ja tein diili Sotkamon Jymyn kanssa. Jymyssä musta viimeistään koulittiin huippu-urheilija ja tämän huikean matkan aikana päästiin vielä nostamaan kerran kannuakin. Nyt on kyllä juoksu lähellä. Konsta Kurikka, raju viskaisu! Vaikka mäen tausta on tulossa, niin näin korkealla pompulla ei Kouvola juoksua tee. Viime keväänä mä tutustuin New York Yankeesiin kuuluvaan Troy Williamsiin. Hänen kanssa treenatessa ja keskustellessa mulle heräsi fiilis, että mun heittokäistä voisi olla hyötyä myöskin ulkomaan markkinoille. Mä oon aina miettinyt, miksi kukaan suomalainen ei ole tätä vielä yrittänyt. Nyt mä aion ottaa uuden haasteen vastaan mun uralla ja tehdä sen, mitä muut ei ole tehnyt. Eli olla ensimmäinen suomalainen baseball-ammattilainen. Mä oon nuoresta asti tottunut ottamaan pelipaikkani, mihin tahansa mä oon ikinä mennytkin. Sitä mä tuun jatkaa tästä eteenpäinkin. Mihin tahansa mä meen, mä otan sieltä pelipaikan. Mä oon valmis laittamaan itteni tähän haasteeseen 100% likoon. Vaikka todennäköisyydet sotii mua vastaan, mä oon valmis kääntämään kaikki kivet. Niin kauan vedetään, kunnes liputetaan ulos radalta. Ennen kauden alkua, että miten käy Jymyn etukentällä. Kurikka, mieletön suoritus! Olen tällä hetkellä Saksassa treenileirillä, johon mut kutsuu MLB Euroopan johtaja Martin Brunner. Tätä mun arki tulee olemaan paljon matkustelua, että pääsee treenaamaan tarvittavan kovasta seurassa. Tästä tää lähtee. Tervetuloa seuraamaan mun matkaa.